Se olisi vuoden ensimmäinen päivä. 2022. Oikeastaan ilta. Kello on varmaan jotain siinä vähän yli 7, tai en ole edes varma. Voi vähän enemmänkin. Ja ollaan tässä oltu itseksemme tänään päivänä omilla jutuillamme molemmat. Ja nyt menen tänne katsomaan, että mitä se artsi täällä hallilla on tehnyt. Ensimmäisenä tulee tämmönen rulla vastaan. Niin mietikin, että minkä sieltä paperia oot. Täällä näkyy suojaushommat menossa. Mustaa oot maalannut. Mustaa. Miksi mustaa? Tuleeko tässä autossa musta kenties? Pitää vähän mustakin olla. Jaa. Tarkat suojaukset. Joo, tämä riittää tätä suojaa. Niin, siihen mennään itse maalata nyt nämä tietyt jutut. Mites sitten, tietysti osan suojauksista siihen purat? Joo. Ennen kuin kaikkia tähän. Niin, eihän se osaa millään viemään. Mitään, mutta sitten varsinaisen huolluksen tämä on vielä suojattava. Niin, uudesta. Tarkoitin, että eihän sitä pystyisi viemään, millä sitä näkisi liikutella. Niin, no eikö se arviota menisi? Tietää minne pitää. Niin. Joo, aika monen homma. Lähitään nyt just ajamalla vai et niin kyllä ole ajanut. Mitenkä tällä ajat? Onhan siinä moottoritoiminnassa. On. Ja kun joku penkki vaan tuohon ja ajamaan. Mikäs ongelma tuo nyt on? Onhan sille penkki. Niin on, onhan siinä näet se. Eikö ne penkit pidä jättää tuonne? Vaan niin, no ei sinne niille, mitkä kiiretisi on. Kuskin penkki saati olla kyllä siirtelyyn mielessä paikalla. Joo. On siinä homma. Ovan reijät ja sitten osa ovistakin pitää vielä suojata. Mitäpä sitä on? Osa ovista? Niin. Miksi? On siinä ainakin nuo ikkunat suojattava. Niin. Kaikkea semmoista pieni. Niin ja tarkoitat siihen nuo mustat pitkään ne. Pitkään ne. Mut jos autossa tulee musta. Vai tuleeko siitä musta? Musta tuntuu. Ja sulla oli semmonen kädenreikä siinä. Niin. Joo, vähän tuuka. Sitten se keskellä, niin aika on vuotamaan. Niin. Ei oikein muuten saa painettu näitä. Mitä reunalta näitä teippauksia? No nyt se otti siltä mitä enemmän. Eikä se niin tarkka ole siinä. Ei se kun tähän tullaan tiivisten niin urraa myötä. Joo. Ja siellä alla soppii ole. No sehän näyttää. Mikaan luukutakin pitäisi tuon reikä suojata, että nämä pumput oikeastaan ottaa poikkeen. Jättävät ne muallan. Eikö niitä voi suojata? No vähän hankala, että sitä joutuu vähän liikuttamaan, niin sitten nämä männän varsin. Ai niin, ne on sitten väkisin. Ei voi suojia. Se pitäisi olla joku semmoinen superloni, niin semmoinen jännä pyörä, että ympäri, että se mahtuisi liikkumaan sinne. Niin, sitten sen superloni. No niin, sitten osu sinne, myös. Niin, ei sekään. Ei hyvä. Ei sekään. Oikein semmoisen
Onko se hullun massaa tuohon reunaan päälle maalattaa, vaikka nyt se siihen teidän väriin niin on. Joo. Vähän kolhusuojaa samalla siinä. Tuossa alareunassa. Joo. Miksi ne on noin rautalangat tuossa? Kyselee 12V. Nää kato oven kahvat lisää. Aika oven. Jätä tommoset oven kahvat. Niin. Kukka tiedä, miten ovet aukastaa. Mä kun olen nyt päivynyt täältä. Niin. Aika jännä. Mua saa pitää Eppaksen välistä olla, niin pystyy tuon oven vielä aukaisemmin. Joo. Onpa siinä ovella hommat. Pitää olla ovella. Mm. Sullahan pirusti hommaa tässä vielä. On no, siinä vielä pientä semmoista. Tää pitäis niin mielenkiintoisesti saa. Tämä pitäisi saada jähän näkyy, kun tämä niin. Pientä ei tarvitse mennä kuin reunoja myös. Minkälaisen pussin tähän tekisi? Niin, että se menisi silleen. Niin, se pitäisi tuolta jotenkin ovelasti näin kiertää. Pussinpa hyvinkin. Pussipa hyvinkin pussi. Mm. Nyt kun tuo vuosi on mennyt, niin mitä se viime vuodesta? Mitä viime vuodesta jäi käteen? Jääkö mitään? No, kyllähän sitä on aina jotain. Esimerkiksi ruiseri tuossa on nyt ollut viime vuodelta käteen jäänyt. No niin. Minusta se nyt oli ihan jonkunnäköinen saavutus. Kyllä. Ruiseri, lavaahan me konsaatiin. Joskin keskeneräisenä on vielä hommat, mutta kuitenkin on, mutta aloitettu. Minusta sekin saatiin jo aika hyvälle mallille silleen. Että... Mm. Kyllä sen asian kanssakin on siitä hyvä jatkaa kevään. Niinpä. Eikö sulla muita projekteja viime vuonna kuin ruisa? Niin niitä. Hitto, minä muista enää. Vuodet on silleen menneet huomaamatta. Aina on projekteja ollut vaikka sun miten paljon. Niin, mutta tarkoitan tämmöistä isompaa. Mikäs auto se ennen ruiseria sitten oli? Tätähän sinä aloitit. Tätähän minä aloitin jo se. Niin. Tämä on nyt oikeastaan ollut vähän turhan niin kaavan rejehtinä tämä on. Niin, tämä vie nyt kato seuraavaan vuosikymmenen. Tai kymmenen kuin vuoteen. Jos seuraavaan vuosikymmenen vie. Tietysti toivottava on, että se vie sinne. Kyllä tahtia hiastamaan. Niin. Tarkoitan, kyllähän se saisi vie sinne silleen, että kestäisi sinne asti. Niin. Sittenhän asia aika hyvin, jos tää viipi seuraavaan vuosikymmeneen, niin. Ongelma. Niin, ei ole ongelma. Joo. Keittiön remppa ja se maalaus. Eikö se nyt ollut siinä jossakin talvella? Sehän oli silloin. Kun koirathan oli jo aika huonona silloin ja silloin se tehtiin minun mielestä. Entiset koirat. Niin. Vanhukset oli. Niin. Hommassa kuitenkin mukana kovasti. Niin. Koirakantahan meillä nyt on sitten muuttunut ihan täysin. Niin. Se... Ja sitten Ramblerihan oli kaltottaa niin kuin... Niin. Sehän oli sen maalasta kassaasta maalun jälkeen ja katsastaminen sitten Niin oli. Sitten kevään korvalla siitä. Ja Ramblerista sen verran juttua, kun siitä taas loppini videon pätkä, kun sitä kuvattiin tuolla lavan pihalla, niin nythän siitä on uusimmassa klassikot lehdessä sitten juttu. No niinpä kyllä. Että jos
semmoisen klassikkolehen halluun käydä tuota hakemassa, niin siitä löytyy tuttava Rambleri ja tuttava henkilö siellä. Niin, istumassa Ramblerin ratissa. Ja tuota, sanoisin, että minkä on nähnyt sen jutun jo lukkeen, niin on hienosti kirjoitettu, hienosti kuvattu, todella upea artikkeli tullut siitä. Oli hyvä ainakin juttu. Mikä minulta voi kysyä, enkä nyt sano, että se aihe on nyt se erikoisempi, mutta tuota, kirjoittaja on tehnyt tosi hienon tarinansa. Niin, oli mielenkiintoisesti kirjoittanut. Niin. Ihan se tuota, kannattaa ajatuksella lukkea ja katsoa. Niin, ja siinä on hyvin se Ramblerin historia. On. Siinä historia nimenomaan sitten tässä. Se tulee tosi hienosti esille tuon auton paikallishistoria, mikä se on. Kyllä. Mitäs muuta vielä oli sitten? Ei niin tietysti erikoinen ole senkään alkumetrit, mutta tuota toisaalta niin harva auto säilyy paikkakunnalla niin koko ajan. Vuosikymmeniä ja niin. Eikä vieläkään ole pois lähdössä minnekään. Eikö se Tuusniemellä ollut käynyt kuitenkin? Tuusniemellä, mutta niin kuin sanoit, tämä on muutaman 10 kilometrin niin, säteellä. Parikymmentä kilsaa meiltä. Tuota, olikos vielä jotain sitten? Niin sit tuo tuli tuo Datsun ihan tuli, Setrikki tuli taloon, no sehän on iso juttu sekin. Sitä ei ole vielä tehty, mutta kuitenkin on kokeiltu. Joo, sitä sitten jossakin vaiheessa. Vieläkö oli jotain, mitä olisi isompaa ollut? Pikkurujohtia ei lasketa. Sitten teemme sen, sen yhden alustan tuossa rakentelin sen rullan. Vielä on vaiheessa, se nyt vielä vähän odottaa itse. Niin, että ja mitä sitä tehdään. Joo. Vuodessa kerkii paljon kaikenlaista tapahtuu. Kyllä, ja paljon pientä jää. Pientä jää vielä. Ei, tässä nyt tule mieleen. Mulle on tietysti suurinta Ailan tuloa. Että se entisten koirien kuolemat ja Ailan tuloa. Ja isän kuolema ja kaikki nää. Että monenlaista tapahtumaa on mahtunut. Niin. Semmoista tapahtumaa. Kyllä se on. Ihan pitää tasa tuolta välistä. Sinähän on Ville tuota. Minun rupeaa naurattamaan. Mikä? Sä oot niin koomisessa asennossa. Näki sitten tästä kamerasta, kun kattoo. Niin. No, kunhan videon katot. Niin. Ehkä se on hyvä, että asento on koominen. No niin, no totta kai. Joka paikassahan pitää olla komiikka mukana. Meillä kyllä on. Kyllähän ne meitä haukkuu tuolla ihmiset. Antaa haukkua, antaa rakkien räksyttää. Niin meillä on omat systeemimme ja me naurettaa mille huvittaa. Niin me oma. Hyvinhän tämä karavaani on tullut sitä. Karavaani kulkee ja koirat haukkuu. Tosi aika loukkaus koiria kohtaan verrata, jotta haukkujia koiriin. Mikään tuu muolata erikseen. On niin ikävä saada tuonne kunnolla lempäinkin. Niin. Loppujen lopuksi elämänlaki on se, että kaikki tässä lähetään ja elettää jokainen omaa elämämme niin kuin elettää. Siinä on turha kenenkään mitään. Siihen sanoo enempää. Jokainen elää se oman elämänsä. Siellä ratkaiset silleen se. Näin se männöö.
kuulkaa mitenkin elää. Toisaalta voi olla kyllä tässä, muuten tässä ei liittynyt tähän aiheeseen. Niin. Kun hyppii maalussa ja komitassa. No niin, se nyt hyppii, pitää hyppisi. Niin. Mutta siis niin kuin toisaalta arvelin, kun tässä on musta röpeily, kun tuota niin. Toisaalta semmoista mustaa, semmoista muovilista on vähän joka puolella, niin voi olla, että se ei edes hyppä silmiin. Niin, ei välttämättä. Ei välttämättä hyppää. Siihen, jos haluaa tähän vähän desingiä tuohon päälle maalattavaan mustaan massaan, siihen voi laittaa lakaan päälle, se tulee semmoinen. Niin, siitä tulee paremmin. Vähän niin kuin olisi semmoinen muovipaneeli. Joo, kyllä. Tuohon aika hyvä systeemi, mikä tein. Tuohon jäi ehkä vielä pieni kolo. Onko se kolo vai taite? Onko se? Ei siinä, mutta tuossa tännepänä se. Siinä se. Vai onko se taite vaan? Taite se. Okei. En näe sille niin hyvin. Joo, elämässä pitää olla komiikkaa. Niin kauan kuin elämää riittää, niin pitää. Myös hauska. Se pitää ottaa tuo lukko poikkeen. Se on helpompi ottaa irti kuin suuri. Joo. Eikä se lähte. Ihan vaan noin. Tosi tuli mieleen tuosta vielä, että elämähän tulee suhtautua myös tietyllä vakavuudella. Niin, sikäli, että ei sitä koskaan tiedä, mikä päivä se on se lähönpäivä. Se ei kato ikkää eikä kuntoa. Ei, se on nimenomaan. Se on taas havaittu. Millä se kerkisi? Ai niin, että miksi se siihen panot se, siepan ne osat kiinni. Ei tarvi ensiä ruuvia. Joo, näinhän se on. Ne on ne ruuvit, mitkä siinä on. Sitten muistelee, missä se oli. Vai onko sulla jossakin ne osat silleen, että onhan ne oltava. Onhan ne oltava, muutenhan siitä ei tulisi mitään. Vastin osaakin tälle niitä. Varusteluosa. Se on. Jo vain löytyy tuosta. Mitä? Peräkonti. Ai niin, että ei ole saanut teepattua. Minä ajattelin, että sinä unohit sen. Eihän semmoista sulle satu. Sattuu sitä mulle. Mulle sattu hyvinkin. Niin semmoset isot reijät. Ei tulla peräkontipolla varsinaisesti ole mitään, mikä sitä nyt sääkähtäisi sitä muolipölystä, mutta niin. Mutta se siellä koteloissa oleva pöly niin on parempi, että se pysyy siellä eikä siellä sitten muallu yhteydessä. Niinpä. Maalat sietään perään tämä osa jo sitten. Maalat vissiin. Tää siis tähän sisälle tulee. Vai tuleeko tää sisälle? Ei. Ei. Kyllä se jäpi ulkopiin, mutta on kyllä se. Mut siihen maalat sen kohdalla. En minä välttämättä. Ai et maala. Ei, mestari saapi tehdä tuo. Saapi tehdä sen sitten samalla siinä vettä. Niin. Silloin paremmat paikat maalata ja tuolle ammattimaalari kun on.
reikiä umpeen. Joo, tänne tullaan tuota puskurin kiinnikkeet näihin reikkiin kanssa. Joo. Joo. Ihan vaan. Ennen kuin kukka ehtii kysymään, että mitkä reijät ne nuo. Niin. Reikä rennin perperissähän se on. Varmaan. Liimupinnat vastakkain. Niin, niin sitä saa jo heti. Kun miten on tiivis. Tämä nyt tässä vaiheessa vielä on niin tarkka juttu, kun sitten pitää vähän eri tavalla suojata, kunhan tuota ulkopinta ruvetaan väliin. Niin, meidätkö siellä suojaamassa sitä sitten? Vai? Mä mistä vähän lupasin, että voisin kaverina käydä. Joo, no onhan siinä iso homma. Mikäli nyt sattuu semmoisen aikaan, että pystyn käymään. Että niin, että oot töissä. Joo, tulee se. Eikö tuota reikää piiloteta? Tietysti jotta tehdään, mutta sitä pitää yli sen reijän reunus, niin suohan. Reijän reunus. 5 reijästä, mutta reunoja on kehuttu. Semmoinen sanonta on olemassa. Hyvät on reunat tuossa reijässä. No se on hyvä, sitten ei tarvitse niitä ruveta korjaamaan. Niin. Konepelti on siinä niin kauniina, täydellisenä. Toivottavasti se näyttää muovun jälkeenkin vielä hyvältä. Sitä pitää toivoa. Kyllä se tässä näyttää aika hyvältä. On melko se hankalan mallinen pohja tähän kannalta hiiju. Niin, tuossa on monenlaista tuommoista mutkaa. Semmoista pyöreitä muottoa niin. Muuteen suuntaan. Niin, se on, niin on. Aika semmoinen haasteellinen. Jotta. Niin on, vaikka näyttää, että se on tommonen, mutta rupeaa katsomaan, niin tossa on. Tässä on paljon semmosia kanttia, mitkä sitten loppuun häviää tuonne niin. Kokonaan. Tässä on vielä semmonen jännä kantti, niin, mikä on. Häviää tänne sitten. Niin menee tälleen niinku jännästi. Sitten se on pyöreä vähän joka suuntaan, nämäkin niin. On vähän pyöreät näin päin. Niin ja no. On ne silleen hyvin jännä. Niin. Joku on suunnitellut semmosen. Linjakkaan konepellin. Niin. Niin kyllä itse asiassa kenenkä suunnittelemassa liettämään tämä kori. Kyllähän se joku tietää. Netistä varmaan löytyy. Niin, varmaan. Tuntuu jotenkin se ajatus, että se, kunhan se ei ollut jonkun italialaisen käsi alla, vaan oliko sinne kopsattu jonkun italialaisen? Ai jaa, minä just menisin esittää, että joku ranskalainenhan se on suunnitellut. Olin siis ehkä sinne väärässä. Minä voin olla väärässä, mutta mulla on semmoinen olo, niin kuin olisin jotain kuullut niin. Tai lukenut sitä. Tuosta jäi pahasti irti siitä. Vielä siihen luttuja. No se painuu sinne.
Hyvä tulla. Niin merkitys, että näitä suunnittelemaan vielä. Ei mitään. Mitäpä sillä olisi? Et se tänä iltana varmaan vielä väriä laittaa. En. Ei mitään. Tässä se on niin paljon. Pitää vielä uuni lämmittää ja muuta. Ja siis kello on jo niin paljon, se on kohta polku. Mitä polku 8 kohta? Näihin reikkiin teikkiin ja laittaa, niin vielä on teikottaa vuopaa. Joo, no on. Niin, takaa luukku vielä kokonaan ainakin. Ja mitä oli kaikkea muuta. Hirveesti on näitä kahden maailman reikiä sun muuta. Jo toisarvoisten juttujen teippaukseen. Sitä kuskioven sitä reikkiä nyt on vielä edes teippoumpeen. Niin. Tää teipata sitten viimeisenä, pitää vielä saada tämä tuota sen verran käyntiin käytetty, että sopi tuon jousuksen ylös muovissa. Joo. Sitä mä aloitahan myö ei kuvata. Se jääpi arvotukseksi, koska väriä ei vielä julkaista. Mieluummin julkaisen sen värin sitten, kun valmis on, niin saa itsekin ihmetellä, että miten se onnistuu. Ja millainen, siis tarkoitan sen värin valinta. Että miltä se näyttää tässä. Sehän on melkoinen jännitysmomentti. Joo, itsellekin. Väliä en ole luomassa itsekään nähnyt milloinkaan, mutta kuvissa vaan oot nähnyt. Kuvissa on kyllä katsottu. Kun mie en ole nähnyt vielä edes kuvissa sitä, että voisikin tänään katsoa se. Aika mielenkiintoinen. Siis tiedän kyllä mikä väri on, mutta että miltä se nyt näyttäisi kuvissa. Aika hyvä systeemi sulla tuohon tuo, että se ei paina sen noin. Suorastaan nerokas. Oot vissi ennenkin joskus näitä sisähommia tehnyt. Sisämaalausten suojausta. Joo, ei tämä nyt ensimmäinen kerta. Edellinen, mihinkä näitä ovenpeluksia tuli maalattu, niin oli Capstar. Joo. Ei se sen kauempana. Se oli vuosi, oli vielä 20 silloin. Joo. Tuntuu, että sekin oli äsken. Jaa, puhutaanpa sitten siitä, että mitä sitä ensi vuonna. No tämähän se nyt on siis, tarkoitan tänä vuonnahan se pitää sanoa. Niin tänä vuonna. Tänä vuonna, kun nyt olleen vuonna 22. Joo, niin eli tämähän se pitää saada valmiiksi. Entä sitten tuo setrikki? Luuletko, että tänä vuonna? No, sen aika näyttää. Tässä on tota... Nyt on remonttihommia meillä kyllä aika paljon. On tulossa nyt jonkun verran. Ja luulen, että se ei ehkä ole tämän vuoden heiniä. Se on ehkä semmoinen talviprojekti. Niin, niin että sen voi mennä ensi vuoden puolelle. Ensi vuoden puolelle. Ennenkin hyvin helä, että onko niin. Siellä rupeita suunnittelemaan niitä korihommia. Niin, niin. Se on äkkiä nimittäin seuraava joulu. Niin on. Niin on. Lavaa on tietysti paljon sitten keväällä. Sitten on vielä kaksi muuta remonttikohdetta. Joo. Mitä pitää tehdä? Tää pitäisi suoda tässä kyllä niin ehdottomasti silleen. Niin on. Ennen kuin tuo lavahommeli hyökkää tuolta. Niin. Esimerkiksi. Siis saataisiin, että tää. Mä oon ajatellut, että kerittää vielä vähän muutakin tehdä sitä ennen. Ei se tämäkään nyt ihan tuota siis... Tämähän on jo hyvällä mallilla. On, mutta ei se ajattomalla ajalla silti tule. No ei, tietenkään. Sisustukset ja kaikki. Kyllä tämä... Onhan tämä jo paremmalla mallilla kuin tullessa.
siinä mielessä. Niin. Kaikki hommat viepi eteenpäin. Kyllä. Kyllä tää niinku... Nyt vois sanoa, että... Se kohta ruppee näkyväkin tulemaan. Niin. Niin on. Sehän näyttää aika hyvältä. Mulla saattaa virta kohta loppu. Tämmösiä mietteitä nyt vuoden ensimmäisenä päivänä, että mitä sitä on takana ja mitä on eessä. Ja kaikkihan on loppujen lopuksi luojasta kiinni. Saapiko sitä elonpäiviä? Ja pysyykö terveenä? Sitähän etiin. Tämänkin ryökin edistyminen on loppunut joskus elämän loppumiseen. Niin... Mm. Mutta riittikö se nyt? Toivottavasti nyt. Nyt tuota elinpäivät taas, että sopii tämän loppuun. Niin, kyllä. Ja toivoisin tuota vielä, että riittäisi elinpäiviä ihan. Niin meillä kuin katsojillakin ja kaikilla. Niin. Että, ja terveyttä. Toivotellaan semmoista teille kaikille nyt vuoden alussa. Hyvää terveyttä ja mukavia elinpäiviä ja pitkää elämää kaikille. Kyllä, kyllä. Toivottavasti saadaan vielä tässä muuten niin. Järjesteltyä konepäivää sun muuta, että saatais tämä koronahommelitkin joskus järjestetty. Sitä me kyllä kovasti toivottaa. Mut näihin näkymiin. Omalla kanavalla sitten, minun kanavalla, minä kerron vähän omista suunnitelmista. Ja tässä oli nyt Artsin näistä hommista. Joo. Seuraava kertaa. Ensi kertaa. Morjens. Moikka.